niin tervetuloa kaikille tässä ruudun tässä puolella. Okei, anteeksi jos mä puhun noin nopeasti. Eli siis terve teille kaikille taas siellä ruudun toisella puolella. Mitä me tehdään? Täällä meillä on Remix plus Koko. Tämmönen karkkipussi. Tiedätte kai niitä. Niin. Mä näytän teille miten tehdä semmonen siitä niinku karkkimään. Vähän niinku stigma, mutta vaan karkeilla. Eli siis otan täältä tässä runko. Tuossa on runko. Tätä mä nyt tarkennan tähän. Sitten tähän. Tällä tyypillä tarvitaan tietysti pää, joten näin. Ja tossa. Sitten kädet. Jos joku ei halua tehdä tämmöisiä käsiä, voi jotenkin tehdä sille pitkällä suklaalla, joka siinä on. Mutta mä teen nyt tälleen. Ja siis jos haluat tehdä taistelijan, niin mä näytän sen niin tässä. Ja yksi jalka. Sitten toinen jalka, mistä on löytyisi. Näin. Tää on aika lailla how to basic. Ja tässä on tämä. Ja siis tässä se on. Vältä se näyttää.